No, tuksu. Miten sitä ohut? Välillä vähän kissavideoita. Sitten joskus, kun mä näet latailen sinne taas YouTubeen, niin näiden naapurin mieltä kissaa. Saatana, se on... Katsotaan, miten pieni se on. Tuva keskin kokoni. Lähtäisin kimppuun. Tässä kimppuun. Niin. Tapas se tupakkaaski. Oma häntääksen pure. Voi hyvä tapahtua. No voi sun kanssasi. Otas kohta yli.